kaupunki. Kyllä me sieltä pois päästään. Tullaan vaikka Nanteliin. Saakeli! Samasta säkö minä. Hyvä luoja. Ei niille kuikaa käy. Esterinäkään sattuikas sinun. Vielä kysyt. Kuinka ihmeeksi sinä et opin laskeutumaan tämän tandemin selästä? Kuinka itse et opi? Tämmösen hirveän kapin ei osti. Miksi ostaa kaksi pyörää, Esteri, kun saadaan se melkein yhden hinnalla? Ajatteles nyt, rakas, miten romanttista ajaa tandemilla. Jessus, minä en kyllä suostu enää polkemaan metriäkään tuolla hirvittävällä härvelillä. Siitä on kyllä romantiikka kaukana. Mutta Esteri, kultakseni. Äläkä kullittele minua. Hillitse itsesi. Iltaa! Iltaa. Se oli ilkeän näköinen kaakelle. No ei se vielä mitään. Eilen suistuimme jokeen, kun jarrut pettivät. Olimme vähällä hukkua. Älkää koskaan hankkiko tandempyörää. Sen neuvon teille annan. No ei tulisi mieleenikään. Näyttää tosiaan olevan hengenvaarallinen veli. Mitä se on? Missä se on potilas? Mikä helvetin potilas? No Jussihan tuli hälyttämään. Kertoi, että emäntä oli mahdollisesti saanut jonkunlaisen sydänkohtauksen ja... Hyvä luoja. Ellikö? Ei äitiä enää mikään vaivaa. No mitäs sinun? Uuno, otan nyt ottaa kättä pidet perukkaan. Jaa, iltaa vaan se Vuotalon isäntä. Ilta. Missäs se emäntä on? Äiti, tohtori Penninen on täällä. Mitä se isäntä tuo heinähangon kanssa heiluu? Heinäaikahan jo on ohi. Niin ajattelinpahan mennä pöyhäsemään sitä heinäkassaa tuolla lauassa. Niin, jotta eivät märkäne. Joo. Se äiti. Niin. Tämähän tähän olisi kyllä nyt tutkittu. Eikö tuonnehän se Elli jäi sisälle? Minäpä käyn hakemassa. No joo. Kaapa se mieltä, ei lämpysy tämän vuoteissa. Miten te voitte? Iltoo minna. Elisko sanoi, että teidän sydän? Minä voit ihan hyvästi. Ei minulla mitään kohtausta ole ollut. Sydän kohtaus on kuulkaapas mahdollinen. Mitenkäs pitkään se maata oli jo jaukeilla? Voi koppa, se aamu viidestä lähtihän minä jo. Esteri, tulepas tänne. Saat avustaa minua. Mitä? Hento. Sitä emäntä ensin pitäisi kyllä saada pötkälleen. Niin eihän minä muuten voi tutkia teitä. Mitenkäs tutkimista minussa on? Tuo penkki saa kelvata. Pidä hänet sinne. Ota toisista käsin puolesta, niin viedään tässä vain ihan kaikissa rauhassa. Hei! Kulkeepas nyt, tohtori! No niin, ihan rauhassa vaan. Minä en mitään penkkiä tarvitse. Emäntä käy nyt vaan pitkäksi. Tori tänne. Ei tie, hyvä ihminen jättää. Niin, tohtori, jättäkää vaan äiti rauhaa. Mitä? Pyörtyikös hän vaan heikosta pyörtynyt? Pyörtyi. No enkä oo pyörtynä. No, pyörrytä sinä. Sitten hänet on kyllä ehdottomasti tutkittava. Emäntä, olen samaa mieltä tohtorin kanssa. Ei tutkimus teitä ainakaan pahenna. Voihan olla, että ette muista kohtausta. No, hyvä on sitten. No tohtori ei sitten kopeilu minuun. Mitä se emäntä noille kymmenellä itsestään vielä luulee? No kyllä minä liäkärit tunnen. No minä takaan, että ei kopeloi. Stetoskoo! No ei minulla ole mitään stetoskooppia. No tuolla laukussahan on. Kun on sairaanhoitajana aina pidettävä välineet saatavilla. Minä en olekaan mikään sairaanhoitaja. Minähän olen arkeologi. No tutkite nyt. No, tutkitaan. Hiukan on epänormaali rytmi.
No mikä ihme se on, jota pompottaa? Tuletko tänne ja alata väkisin tutkii tervettä ihmeisää? Älkääkää puhuko koko aikaa. En minä kuule mitään, kun minulla on nämä korvilla. Hengittäkääpäs nyt sisään. Ja ulos. Sisään. Ulos. No niin, riittää. Ei kun, pysykää nyt vaan pitkällänne. No niin. Mitenköhän se Ellikin on hävinnyt, kun ei ollut tulla sisällä? Jaa, sitä niin kuin jo ollaan tutkittavana. Mikä oletteko te saunassa? No voi helvetti, mitä kysymys. Ei kukaan ole saunassa vielä hikkailematta istuna. Kyllä sitä hikeä on joskus saanut odottaa. Siinä on ennättänyt sauna kaiketkin loppuun. Vähi nuukka, olen minä jo puihinni kanssa. Mua aina salaa lisätä puita. Mitä muuta se on kuin nuukailua? Ei sinulle pentu lisää puut, näytän! Ei tämä ainakaan lämmitystaulilta tullut. No joo, hävitänkö siitä suomisenkin kukki? Ai, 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 ai! Arvasihan minä. Jumalauta, mättä minun akkaa kourimman! Minä olen lääkäri! Vaikkapa hän olisit presidentti, niin minun akkaa et kuule kouri! Apua! Kärkele! Apua! Pientä se tohtori ihmis, miten se reo on? Kiitos vaan! Kävi Ellikourimma! Mä sitten